Tuho Vekkos löytää päin. Miten hyvin? Oikein. Viikonloppu tosi hyvin. Joo. Kello on vartti yli 6 aamulla ja me ei olla ehkä niin hereäviä. Mutta Kalle ei joutu aina odottaa, niin sieltä se tulee. Syytä Niko, ne on ottanut tuolin, heittänyt sun kavat tohon. Ei se oo mun vika. Joo, eli siis me ollaan menossa nyt kuvaamaan Kamuksille Kamuks Forssan pisteitä. No menku moron! Huomenta! Kato, ei oo varastoja enää. Oho. Nyt tänne mahtuu kaikkea tämmöstä. Ja ai vittu. No ja. Näin sä aina teet tuo ampi. Ai ei. Mä laitan kapa Netflixin päälle meille. Siis mä huomasin, kun mä astun ulos, että herran jumala, se on toisella puolella. Sitten mä käänsin auton ja olin, jes, nyt on oikee. Ja sit kun piti laittaa se letku sisään, niin ei. Ja sit taas. Ai jumakaan, se oli ihan. Miten Abbe parkkeeraa auton? Abbe, miten meni noin omasta mielestä? Kohtsu. Forssa! Viei Forssa. Forssa. Se oli hyvä ja mä voin nopeuttaa. Se on hyvä. No, se meni hyvin. Okei, lähdetäänkö syömään tähän välillä? Voidaan lähteä syömään ja sit kuvataan se. Joo. Maksi pääsee työtä. Töitä. Ei, vlog. Joo. Joo, juu, okei. Okay. Forssa, Kamuks. Meneekö hyvin? Nyt ilmaa. Kiitos Forssa, kiitos Kamuks Forssa. Oli hauskaa, tosi mukava päivä. Nyt lähdetään Helsingin kautta Porvooseen. Helsingin kautta Porvooseen. Abben vastuu kuskina jatkuu. Abbe, pakko myöntää, että sä oot erinomainen kuski. Niin oot. Koska se gimbalihan menee sinne takaluun. Menee. Mulla on kädet vähän täynnä. No mut miksi sun? Hiedin nykkel. Ventardu. Nei, ei toi on roskaa, toi on papereita. Onks ne tärkeitä, kun ne on laitettu tälleen tänne? On. Muuten ne ei ois siellä. Mihin tää kuuluu, kun tää on roskaa? En mä tiedä, mut se on tärkeä. Chiika. Laskavi Chica. On the edipo big tie. Voidaan taas ajella ja mennä. Minne me ajellaan ja mennään? Helsingin kautta Porvooseen. Tos kuljettaja kyydistä. Olkaapa hyvä. Päivä on ollut pitkä, me mennään Kallen kanssa nyt kuvaamaan. Me mennään pelaamaan padelia, ei mitään kuvaamaan. Jatketaan huomenna toimistolta, koska me ei jaksa kuvaa enää tänään. Moi moi. Hei kaikki taas, tänään on keskiviikko. Mä tulin suht aikaisin töihin tänään joskus 7:00. Ja nyt mä oon editoinut vähän Ronin YouTube-videota, mitä me kuvattiin pari viikkoa sitten jo. Se on vähän myöhässä. Me mietitään Ronin kanssa, jos me tehtäis tämmönen yhteinen kanava, että me tehtäis yhteisiä YouTube-videoita. Olisiko se teidän mielestä hyvä? Juttu, hyvä juttu vai huono juttu? Kertokaa sinne kommenttikenttään nyt. Home of bodybuilders and powerlifters. A.k.a. Kapanen. Kuvataan broderattu lippis, hei Juha. Tää on vähän niinku same kuin ennen, mutta tota, jos nyt tuotteen printtityyli muuttuu, niin on se varmaan ihan aiheellista kuvata ja ilmoittaa verkkokauppaan. Sen jälkeen kuvataan asiaa, mitä mä en varmaan saa tässä näyttää tai kertoa, mutta me kuvataan. Tota, milloin tää video tulee? En mä kerkeä, mutta se mennään kuvaamaan mun uutta autoa. Mutta tota, se varmaan jätetään vaan kuvaamatta. Sä voit heittää semmosen sensuurin blogin siinä. Joo, mä sitä mennään kuvaamaan. Voitaisko mennä ensin syömään ja sit parkkihalli, koska se olisi sitten, kun me lähdetään himaa ja mä lähden sinne toimistoon, niin se olisi tää syö. Niin mentäisikö me nyt tuolla mun Bilenillä? Voidaan mennä. Mennään. Joo. Mä sain paskaa niskaa viimeksi, kun mä söin sun kanssa. Ja sä oot tämmönen niinku esimerkillinen kansalainen, joka ottaa lippiksen pois, kun tulee ruokapöytä. Joo. Niin nyt ollaan sit kaksi kaljutaa syömässä. Se on vähän semmonen, että jos on retkellä, eli vaikka metsässä, niin sitten saa syö hattu päässä. Mut niin pitkään kuin ruokapöydässä, niin on se sovellettu. Mutta siis kyllä mullakin on joskus unohtunut YouTube-videoille. Ja kyllähän siitä sitten kommenttikentässä mainit. Nyt ollaan molemmat. Joel, vata. Kiitos! Mennäänkö me taas johonkin synkkään parkkihalliin? Joo, mä oon semmonen synkkyyden ruhtinas. Synkkyyden ruhtinas? Joo, siis nää kuvat otetaan kyllä vähän semmossa hämysämmässä meiningissä, koska mun mielestä toi mun uusi auto, niin se sopii paremmin hämyiseen parkkihalliin kuin aurinkoiselle pellolle. Onks me joutunut taas sun kanssa parkkihalliin? Jäng. Näin se vaan menee. Haluatko kuvata, jos mä meen tuohon, mä esittelen sitä, mutta sit sä vaan laitat yhden ison mustan niin palkin. No okei, okay, sit. No, mut kyllä Kristofferin videolle voidaan paljastaa, kun on. Siinä se on. Mitä jengi on mieltä? Se on mun mielestä tosi hieno. Ja sit sanotaanko, että mä oon tykännyt ja mitä pari päivää on ajanut, niin kyllä tuntuu niin hyvältä ja omalta. Ja ei
En mä tiedä, kuulostaako tää vähän liian itsensä pönkittämistä, mutta on vähän meikäläisen näköinen auto. Tosi. Joo, joo, annan. Ihan milloin sä kerkeet. En mä toi Instagram-kuvaa, sen mä laitan vasta sit, kun mä anyways YouTube-videon julkaisen. Heti kun Simo tulee Norjasta, ei kun Lapista. Norja-Lappi. Se on Lapissa vaeltavassa. Miks et sä mene koskaan vaeltaa? Se olisi raskasta sulle, kun sulla on niin isot lihakset. Mä en varmaan tee sitä. Vuotaako jotain? Ei. Mitä sä? Mä siivon lattia vaan. Aiha. Täällä on niin pölystä. Okei. Hei Kalle. Hello. Morjens. Moro. Gorde. Tack bra. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mennään heti hakemaan kahvia ja sit mä kysyn kysymyksen. Kyllä. Oli korona ennen? Täh. Okei, no sit mennään kahvia. Korona on ohi. Onks tää lempiauto? Ei. Eikö? Niinku on. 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 Niinku kommentti. Mä kerroin tässä videossa, että me aletaan ehkä tekemään yhteisiä YouTube-videoita. Niin. Mä kysyn niiltä, että mitä mieltä he ovat asiasta. Huono idea. Mitä mieltä sä oot asiasta? Huono idea. Onko? No, ei ole. Hyvä idea. Tosi hyvä idea. Tämä on no mut kysyit sä, että mitä videoja pitäisi niinku olla? Ei, en kysynyt. Enkä varmaan kysykään. Älä kysy. En kysy. Se on parempi. Joo, kaffi. Objektiivi. Mulla on väärä objektiivi. Ei tää toimi. Väärä objektiivi. Hyvä ihminen. Hyvä sinä pyöräilijä. Pyöräilet siellä, missä kuuluu. No, siinä on sulle käyttö. Mikä hinta? Myyn Suzuki CS 125 Fyr Tag vuosimalli Nittonotti 6. Ostakaa. Tää on muuten makea. Tätkö faktisit saa saakaan? Thank you, kiitos sir. Mitä menee? Hyvin menee. Nyt tämä aika on sitten koittanut. Hän lähtee. Kiitos kaupoista. Yes. Kiitoksia. Antti Linkosalo. 9XX. Niillä on paljon Porschea. Jos tarvitte Porschea, niin sinne kannattaa mennä. Eikö vain? Kyllä. Tosi paljon Porschea. Hyvää huomenta, Abbe. Miten menee, Abbe? Kaikki jees. Abbe ei tykkää. Anteeksi, mitä? Joo, eli siis Cobalt on myyty. Se lähti. Mutta Strandbury. Strandburylla on tommonen S2. Tämä on vissiin myynnissä. Onko? Mihin hintaa? 29. Onko se very good? On. Ja very much laitettu. Muy bien. Menee ihan hyvin, kiitos. Okei. Mitä sä höpötät? No heitä! Joo. Hei, kiitos, että katsoit tänään. Tykkää videosta, tilaa kanava ja nähdään maanantaina.